Tuotepakkauksesta löytyy kaikki tarvittava, eli asennus- ja käyttöohje, arinat ja tuotteen runko-osa. Kasaamiseen ei tarvita pultteja. Runko-osa yksinkertaisesti nostetaan kumisen takaa seinämään ja arinat asetetaan paikalle, jonka jälkeen säädetään laite tulisijaan sopivaksi. Puut asetellaan ihan perinteisen tyyliin tulisijaan, eli vähän isompaa puuta alle ja pienempää päälle. Hyvin yksinkertaista. Sytytys ei ihmeitä vaadi. Ihan perinteisen tyyliin voi sytyttää sytytyspalalla tai tuohenpalalla. Yleinen ohjehan on, että sytytys pitäisi tapahtua päältä. Tämä meidän tuote ohjaa sen palamisilman tuonne päälle, niin sillä ei oikeastaan ole merkitystä. Näin se siitä syttyy. Ei ole vaikea homma. Sytytyksen jälkeen voidaan laittaa luukku kiinni ja palaamisilmaa säädetään tulisijaan omilla säätimillä. Sytytysvaiheessa voidaan antaa vähän enempi ilmaa ja kun täysi palovaihe on saavutettu, laitetaan ilmaa pienemmälle.